Nyt tajuton tarjous minun uudesta käännöskirjasta, joka ilmestyy elokuun loppupuolella. 20 € plus postikulut Suomessa. Se on mulle edullinen ja se on sulle edullinen, kun tilaat sen jo ennakkotilauksena. Tämähän on käännöskirja, toinen osa tällaisesta kirjasta kuin Victorious Eschatology. Siinä kerrotaan Jeesuksen Öljymäen puheesta ja ilmestyskirjasta. Ja suomenkielinen käännös tästä Jeesuksen Öljymäen puheesta ilmestyi jo tuossa toukokuussa. Tätäkin kirjaa on mulla vielä saatavilta, mutta nyt siis ennakkotilauksena tarjous 20 € plus postikulut, kun tilaat sen ensi keskiviikkoon 12.8. mennessä suoraan minulta. Ota yhteyttä Facebookin kautta tai sähköpostin kautta tai puhelimella. Puhelinnumero löytyy vaikka, no minä voin sanoa sen mikä se on tässä, 0400 948 946. Siis 0400 948 946. Soitat tai laitat tekstiviesti, niin laitetaan kirjat tulemaan sulle ennakkotilauksena. Siinä on mielenkiintoisia otsikoita. Lähdetään liikkeelle Danielin profeetiosta luvussa 2 ja 9. Sitten suurin osa käsittelee tietenkin ilmestyskirjaa. Ja sitten aina polttava aihe Israelista, Israelin maasta, kansasta ja muun muassa tulevasta juutalaisherätyksestä ja kaikista tällaisesta. Osa 4 käsittelee antikristusta. Tulet yllättymään, miten vähän Raamattu puhuu tästä aiheesta. Osa 5 kertoo ylöstempauksesta, osa 6 lopun ajoista. Siinäkin tulet yllättymään, mitä Raamattu sanoo lopun ajoista ja miten me sitten käsitetään yleensä nämä lopun ajat. Sitten siellä on liitteitä. Käännöskirjassa on jo 2 liitettä ja minä olen sitten liittänyt vielä 3 liitettä sinne suomenkieliseen käännökseen lisää. Mutta nyt siis ennakkotilauksena 20 €. Kirjaa oikea hinta, ohjehinta, se on 27 € ja postikulut Suomessa tekee yhteensä 33 €. Mutta kun tilaat sen nyt viikon sisällä, keskiviikkoon 12.8. mennessä, niin 20 € ja postikulut. Toimi, ota yhteyttä ja tilaa kirja.